Mä en oo enää sinkku. Laitatko viestiä johonkin sinkkumiestä auttavaa puhelimella? No en. Kun Lailalle. No siis mikäänhän ei piristä päivää enemmän kuin pienet yrityskaupat. Varsinkin jos siellä saa vedettyä mattoa aksassa, niin auttaa. Ilo ansaitsee rakastavat vanhemmat. Ja kyllä se saa sellaiset. Mutta ne on välttämättä yhdessä. Tämä on erittäin vaikuttava huone. Oikein viihtyisä. Paljon viihtyisempi se on nyt, kun sinä olet täällä.